Moi! Tässä videossa suunnataan taas Inarijärvelle. Minulta toivottiin videota Inarijärven saarista ja niissä olevista leiripaikoista. Ja tässä tulee tietoa niistä saarista ja leiripaikoista, joissa olen itse käynyt. Olen tehnyt Inarijärvestä oman oppaansa ja se kannattaa katsoa tämän videon ohella. Siinä on paljon juttua kalastuksesta, liikkumisesta ja muuta asiaa Inarijärvestä. Paljon sellaista tietoa, mitä tämä video ei sisällä. Mutta asiaan. Aloitetaan saaresta, josta olen yöpynyt eniten ja josta minulla on eniten kuvia. Se saari on Isosöymi. Isosöymi sijaitsee Inarijärven pohjoispuolella ja sinne pääsee nopeiten Nitsijärven kautta. Matkaa Nitsijärven läpi ja Koskivuonon kautta tulee noin 34 kilometriä. Isosöymi on iso saari ja siitä löytyy useita valmiita leiripaikkoja. Tämä kuvissa oleva leiri sijaitsee pienessä Poukamassa saaren eteläosassa. Poukama on syvä ja siihen on helppo rantautua. Paikalta löytyy valmiiksi laavupuut, riittää kun mukaan ottaa oman kankaan. Olin täällä vuoden 2016 reissulla ja silloin leiri näytti tältä. Vuoden 2018 leiri oli puolestaan tämän näköinen. Tilaa riitti siis hyvin isollekin kototeltalle. Paikalta löytyy myös valmis nuotiopaikka, jossa on mukava paistella päivällä saadut suurharjukset. Saarella on myös muita valmiita telttapaikkoja ja niistä suurin osa löytyy saaren etelä- ja itäpuolelta. Näistä paikoista minulla ei ole valitettavasti kuvia, mutta ne löytyy helposti, kun liikkuu rantoja pitkin. Toinen erinomainen paikka löytyy Pikkuroirolta. Pikkuroirolle pääsee esimerkiksi Nellimin kautta, jolloin matkaa tulee noin 38 kilometriä. Pikkuroirolta löytyy monia leiripaikkoja ja yksi parhaista sijaitsee saaren eteläpuolella pienessä niemessä. Nämä kuvat on tästä paikasta. Täältä löytyy valmiiksi laavurakennelma ja ilmeisesti myös lauteet telttasaunalle. Olen ollut tässäkin pari kertaa ja paikalta on löytynyt kummallakin kerralla muun muassa haasteri ja savustuspönttö. Myös Pikkuroiron rannat ovat syvät ja niihin on helppo tulla myös moottoriveneellä. Pikkuroirolla on myös monia muita hyviä leiripaikkoja ja ne sijaitsevat saaren eteläpuolella Suojasissa salmessa. Täällä viihtyy kovemmassakin kelissä, sillä puut leikkaavat pahimman innon Inarijärven kiukkuisesta tuulesta. Inarijärven pohjoispäästä Surnuvuonosta löytyy myös yksi mainitsemisen arvoinen leiripaikka. Saari on nimeltään Palosaari. En ole itse ollut tässä yötä, mutta pysähdyimme kerran saaressa tekemään siinä lounaan ja fileomaan saamamme suurharjuksen. Tämän saaren rannat ovat erittäin syvät ja siitä löytyy kunnon nuotiorakennelma. Saari on kivinen, mutta sen huipulla on tasainen paikka teltalle. Tässä on yksi hyvä paikka Surnuvuonossa vierailevalle. Matkaa Palosaarella on riittävästi. Menee sinne sitten mistä tahansa. Pahtasalmen saaret keskellä Inarijärveä on myös oiva retkikohde. Saarten läpi menee hieno uoma, jonka läpi kannattaa mennä. Tässä on vähän kalastuskuvaa salmesta. Tällä kertaa saalin oli pieni harjus ja hauki, mutta tästä paikasta voi saada myös ison harjuksen. Luonnossa paikka näyttää hienommalta kuin näissä kuvissa. Pahtasalmen saarissa on muutama leiri. Saaren pohjoispäässä on myös pari valmista telttasaunapaikkaa. Mukaan ei tarvitse ottaa kuin omat kankaat. Nämä telttasaunan perustukset löytyy näistä paikoista. Tässä on myös pari muuta paikkaa, jossa on leirirakennelmia. Lopuksi mainitaan vielä nimetön saare, jossa olimme yötä vuoden 2018 reissulla. Saari sijaitsee Navsuu-Suulohin vieressä. Siinä teille samalla
Oppinäyte saamen kielestä helsinkiläisittäin lausuttuna. Tästä saaresta minulla ei ole paljon kuvia, koska tämä oli reissun viimeinen yö ja olin jo päättänyt lopettaa kuvaamisen. Paikalla on kuitenkin siedettävä leiripaikka ja Inarijärvelle tyypillisen tapaan leiripaikalta ei tarvitse lähteä kauaksi, jos haluaa saada kaloja. Tällä kertaa siiman päähän otti taimenia ja harjuksia. Tähän loppuun vielä muutama leiripaikka, josta kaikista minulla ei ole kuvia. Mainitan ensimmäiseksi Pikkusöimi, saari, jonka Puokamasta löytyy pieni leiripaikka. Hellurei taas. Aamupalan teko menossa, toinen päivä lähtee käyntiin, toinen kokonainen päivä. On semmoisessa paikassa kuin Papin saari. Tuossa on Iso Roiro ja Pikku Roiro on tuossa vieressä, jos jotain kiinnostaa. Eilen oli aika sateinen päivä, välillä näytti ihan hyvältäkin. Myös Papinsaaressa pystyy yöpymään, jos haluaa. Olin vuoden 2016 reissulla tässä yötä, kun en tiennyt paremmasta. Viereinen Pikku Roiro on kuitenkin parempi paikka ja törmäsin siihen vasta tämän leirin jälkeen. Inarijärvellä pystyy nukkumaan monessakin paikassa tarpeen vaatiessa. Tässä esimerkiksi kuva Tervasaaresta, jossa nukuin yön, kun vesisade ja väsymys pakotti pysähtymään. Hätäkeinot keksii ja hyvä tunne tuli täälläkin. Tätä paikkaa en kuitenkaan suosittele kenellekään. Inarijärveltä löytyy paljon valmiita leiripaikkoja ja tämä video oli vain pieni kopaisu niistä paikoista, joissa olen itse käynyt. Melkein jokaisessa suojaisessa salmessa tai niemessä on jotain rakennelmia. Niitä kannattaa hyödyntää mieluummin kuin rakentaa uusia. Monet paikoista tuntuvat olevan joidenkin vakiopaikkoja, ja niistä löytyy erilaisia telttakankaita ja keittiövälineitä. Jopa yksi saunakiuas on tullut vastaan. Muiden välineet kannattaa kuitenkin jättää rauhaan ja ottaa mukaan omat välinsä, mitä sitten ikinä tarvitseekaan. Laitan videon tekstiosuuteen linkit, mistä nämä klipit on otettu. Sieltä löytyy myös linkki Inarijärvi-oppaaseen, jonka olen tehnyt. Toivottavasti tästä videosta oli teille apua, kun suunnittelette tulevaisuuden reissuja. Inarijärvi on hieno kohde ja siellä kannattaa käydä. Kiitos katsomisesta ja palataan asiaan.